Niin, mä vaan kaikille Luxitella taas edään, kun ollaan Clash of Clansin nostelu videota. Ja me ollaan menty aika paljon eteenpäin. Eli jos mennään viime videoon, mulla oli silloin ehkä 2200 kannua. Kattokaapa nyt tuota vasenta yläkulmaa. Joo, eli me ollaan tällä hetkellä meidän ennätyksessä 3052. Ja mitä mä just muistelin, me aloitettiin jostain 2200. Ja nyt mä näytän vähän teille replyjä. Joo, mulla on pikkusen goldia tuolla, että mä en saa mun goldia storagea upgradeattua. Eli on mulla vähän ikävä defulogi täällä, että joo, koska mulla on kaikki RDF-tupissa. Eli mistäs me aloitettais? Mä haluan jättää ton mun yhden hienoimmista höykeistä ikinä viimeiseksi. Eli voidaan itse asiassa aloittaa ihan vaan täältä. Joo, eli täällä TH9 tämmönen aika hyvillä luuteilla. Mä hyökkään täällä mun perusstrategialla, mihin mä yleisesti näihin menen. Eli 2 golemia, 10 valkoa, 1 baby dragonia. Onks niitä nyt 14 wizardia, 6 wallbreakeria, 2 archeria, spellit, 2 ragea ja 2 hiiliä. Joo, näillä mä yleisesti menen näihin. Paitsi kohta mä vetään dragoneilla sitten, kun toi oli muuten tyhmä nää raget 2 täyttää rage tossa. Mut siis joo. Eli mä alan kohta vetään dragoneilla heti kun mä saan ton mun Dark Spell Factorin takas käyttöön. Ja siis tää ei itse asiassa ollut edes niin kaukana lanasta tää veto. Ja itse asiassa just tuossa äsken vein pari minuuttia sitten tuossa ihan niinku pikkusen lähellä olevan lanan TH9. Ja siinä oli niinku 33 offeri, joten ärsytti vähän. Pakko myöntää. Mutta joo, eli päästiin 74%. Okei, ei niin lähelle, mutta joo. Eli melkein tää toinen puoli saatiin putsattua kokonaan. Tuossa ei enää mitään näytettävää. Siitä tuli itse asiassa, vois noin prosentit näyttää mitä siitä tuli. Eli siitä tuli 74. Itse asiassa mä haluan tähän väliin näyttää paljon mulla on hyökkäyksiä käytettynä. Tässä Leaguessa mulla on 54 hyökkäystä käytetty. Ja mulla on, tässä on vielä 6 päivää aikaa, eli mulla menee lähemmäksi 100 hyökkäystä rikki. Sitten toinen veto. Ja täällä on TH10. Mä vein tosiaan TH10 2 tähteä. Täällä ei tosin ole infernoja, mutta että se on vielä hienompi höyki tän videon loppuun. Mä säästän se varmaan viimeiseksi. Tai jos mä vahingossa näytän se aikaisemmin, niin joo. Tänne mä höykin ihan tarkoituksella, mutta se toinen höyki on, mä voin, okei. No okei, sekin oli sinänsä vähän. Joo. No se selviää sitten videon loppuun. Eli täällä tosiaan näyttää 3 sattu menneen tuohon keskelle. Tämä on itse asiassa molemmat. Ja BK hyppäs keskelle ja pari valkyyriä itse asiassa 1. Niin me saatiin lopulta toi TH tuolta alas. Sitten vaan mä ajattelin, että jos täältä prosentitkin sais, se olisi aika hyvä. Ja mitäs täällä nämä pari golemia tekee? Ne vetää urhotyöt, ottaa noista Teslat tuolta niin alas. Sitten tää Baby Dragon, tää vetää mulle joka hyökissä varmaan 10%. Jos ton vaan osaa laittaa oikein, niin se oikeasti vetää sulle varmaan 10%. Että se on semmonen, että jos mulla on jotain 45%, niin mä heitän vaan sen Baby Dragonin ja se ottaa mulle ne loput. Sitten täällä taas vissiin TH9. Kyllä, tämmönen aika makset TH9. 12 akka ja 14 BK, eli joo. Tämmönen ihan perus base, mihin joutuu täällä aika paljon vetämään. Joo. Aika perus. Tuosta tosiaan levitysgolemeilla ja sitten seinään reikää ja reitsiä valkyyräillä. Ja siis toi reitsatut valkyyrit, ne on ihan OP. Pakko sanoa. Mä haluan vielä näyttää ton mun loottitilanteet, kun joku aina väittää, että täällä tasolla ei voi
niin luuttia saada, niin mulla on sen verran luuttia, että mä oon pakko siirtää nuo traasuret, jos me tää sota voitetaan, niin, koska mulla on traasureissa goldit maxilla jo ja mulla muutenkin on goldit maxilla, niin ei oo kyllä tosiaankaan mukavaa, että mulla menee goldia vaikka kuinka paljon hukkaan tuossa, mutta ei voi mitään. Ja Elluakin siellä on, mitäköhän siellä olisi, jotain 1,5 mille. En tuossa ei taas ole mitään näytettävää, että tuolla toi yksi babytrukan hoitaa noita prosentteja, mutta itse päähyökkäys meni jo. Ja sitten, mitäs nyt seuraavaksi? Yhdellä täällä joo, tää on tää. Me hyökättiin Champ TH9. Näitä mä oon hyökinyt pari tässä, ja mä otan yleensä näistä tai yhden tähän, koska en mä näistä 2 tähteä yleensä ole. Että ne on kovia beissejä. Yleisesti mitä nää käyttää, niin ei oo ollut hirveästi mieltä ottaa näistä 2 tähteä, että tää 1 riittää. Toi lava oli hyvä tuo CC-sää tällä vastustajalla, että se ei tehnyt vastuulla lavapulppeina paleitamaa että oli silleen, että ei ollut ainakaan seiseen puolesta vastusta, paitsi tässä vaiheessa, että tuo lava lopulta vähän pilastaa hölki, mutta muuten se ei oikein ollut mitään. Ja tuolla miksi mä käytin tuon hiilin, niin niin, en tiedä. No kumminkin, mitäs täällä on seuraava. Tämmönen 19 kannua 2 tähdellä. Tämmönen TH9. Tää oli minusta yllättävän helppo, et ois voinut ehkä lanaakin ajatella, mutta ei tällä kertaa. Taas perus seinään reikää, valkyrit sisään, reitsi päälle. Noin. Tuo reitsi oli vähän meni hutiin, mutta se auttoi silti tuolla. Joo. Sitten päästiin keskelle. Noin valkyrit meni keskelle uhreitsi sinne ja noin nyt hoitelee tuota aika kivasti tuolla. Mun pitäisi ehkä vähän opetella enemmän käyttää noita spellejä, että mä oon vähän huono ajattelemaan, että mihin kohtaan ne pitäisi käyttää, mutta joo, mä oon tässä taas kahtonut pitkästä aikaa. Nyt pieni niin YouTuben mainostus, mutta Juhpen nostelusarja tai se striimiä, missä se nostelee. Niin on vähän niitä kattonut, niin taas on vähän ehkä oppinut höökkimään. Joo, pieni mainostus, kannattaa käydä tilaa. Okei, siellä on pitkään aikaan kannut Clash of Clansia tullut, niin ei ehkä, mutta kumminkin, joo. Pieni Juhto-mainostus. Varmaan kaikki jo tietää, jotka tää videota katsoo, mutta sitten 8 kippoa yhdellä tähdellä. Täällä on vissiin joo TH9 tämmönen base. Tämmönen aika easy. Tuleekohan tässä sen tai itse asiassa ei tuo easy, tuo on melkein maxed out, mutta meinasin täälläkin 2 tähteä repästä. Et en mä tällä nostelussa yleensä 3 tähteä havittele. Täällä itse asiassa kaikki nämä höykit, mitä tässä on tullut, niin tänään tulee olemaan tällä samalla. Mä en tiedä mikä tää hiili-idea oli, mutta se oli jotain. Se oli jotain, mitä mä voin ois kuvitella. Ja tuolla mä yritän vaan asettaa TH:ta onnistumatta. Ja sitten mitäs täällä on seuraavaksi? Päästäänkö me nytten tähän? Joo. Kyllä. Kattokaa tää base. Tää ei oo helppo. Mä misklikkasin tähän. Mä olin varma, että täältä tulee se 22 miinusta. Mitä täältä olisi tullut. Mä olin jo ihan 100 varma, että nyt tuli 22 miinusta. Täällä on max povit. Max. Täällä on kaikki niinku kura max 16 akka. Joo. Ja mitäs mä teen? Mä lähden tänne. Jos tää olisi ollut eri layoutti, mä olisin kussut tähän niin pahasti, mutta valkyyrit keskelle. Mä olin tässä silleen, joo, tästä tulee tappio. Mut sitten lähtee TH, sitten tippuu TH. Sitten käytän Kingin ability, se vetää tosta vielä 1%.
Ja sitten tässä tulee toi Baby Dragoni, että miksi se on niin hyvä. Mä heitän Baby Dragon tonne. Se saa vaikka kuin paljon prosentteja tuolla. Yhtäkkiä, noniin, nytten tossa, niin, se veti noin, mitäköhän taas 5%. Se vetää tähän höökin loppuun vielä, että täältä katsotaan, niin joo, about jotain 5% vetää yksin Baby Dragoni. Ja näin me vetää TH10 2 tähteä, joka oli aika hyvä. Tossa oli tosiaan 26 € ja 22 olisi tullut miinusta, jos se olisi hävinnyt. Mä olin tuolla, kun mä ton höökin vein, niin mä olin kirjastossa. Mä olin silleen mun frendeille, jotka sinne oli, että hui jumala, mä sain TH10 2 tähteä. Joo. Sitten jotain tämmöstä höökiä. Oisko TH9? Mä olin just silleen, että mä vein tämmöstä TH9 tästä 1 tähän ja just äsken vei TH10 2, että pitäisiköhän vetää TH10 enemmänkin. Ja itse asiassa mä haluan näyttää tähän videon loppuun vielä yhden lanan. Tuolta meidän sodasta. Eli tässä ei ole oikein mitään erikoista, että tää me kustiin aika pahasti. Ettei tonne TH:lle ikinä oltu matkallakaan. Joo. Ja muuten itse asiassa joo, ei sitä mun yhtä videota ei tulossa, niin varmakaan. Joten joo, ja tuolta tosiaan tuo Baby Dragon otti noin loput vissiin. Mä vahingossa painoin ton pois tuossa, mutta no missä me ollaan nyt menossa? PvP. On se vissiin tämä. Mä nyt ollaan menossa. Kyllä. Tämmönen taas kiva beissi. Joo, mä rakastan mennä näihin. Mutta koska champi vastustaa, joten tänne on pakko mennä. Mä menen aina, jos tulee champ TH9, niin mä menen sinne aina. Ihan sama kuin vahva beissi mä menen sinne. Tai no, jos on ihan maxed out, niin seinäkin on maxed ja kaikki defut on max, niin en mä ehkä silloin mene, mutta kumminkin. Mutta joo. Tuolta taas tuo Baby Dragon hoitaa tärkeää hommaa, samaten kuin nuo Wizardit. Mutta tää Baby Dragon se ottaa taas varmaan 10% työlin tästä beissistä alas. Ok. Joo, mutta toivottavasti tää kuvaus ei katkea ton takia, mutta joo. Tossa saatiin 59%. Ja itse asiassa mä lopetin tähänkin ihan vaan kiusaksi, että toi ei saisi tätä shieldia. Eli me ollaan nyt menossa. Okei, sitten tulee tämä. Täällä taas TH9. Mä en oikeastaan yleisesti muuhin mee. Ei kun ton taas sama. No joo. Enää viimeinen hööki jäljellä. Pitää tsekata. Onko meillä kohta itse asiassa troopit ei ole läheskään vielä. Eli viimeinen hööki. Se näyttää tämmöseltä. Sieltä löytyy kiva beissi, mihin on helppo lähteä vetämään. No itse asiassa tähän aika sinänsä tyytyväinen, että mä en yleensä pilvisää lanaa. Tätä edes lähelle lanaa, että yleisesti jotain 60-50% yleisesti tulee. Yleensä mä yritän 70, että saisi full bonukset, mutta joo. Tällä nämä valkut tekee tosi tärkeää työtä. Ne vaan rektaa tuolla yksin eikä lähde sivuille kertaan. Tossa ne meinas lähteä, mutta onneksi noin sai aikaisemmin reijän tuohon tai jotain. Ja sitten tuossa noin valkyt hoitaa tärkeää hommaa. Sitten Baby Dragon tulee hoitaa tuon yhden kanonin, joka oli aika vahkaava tuossa. Tässä on edes 86%. Sitten mä hoidan noilla, nää hoitaa täältä 90% tän beissin. Ja siihen me sitten jääjäänkin. 90% TH9.